Mä oon tosi huono vastaamaan. Yeah. Äiti osti just auton, niin jos ei muuta, niin sitäkin voi käydä. Niin. Hetikö ne aamu? Mä katsoin alkuun, että niinku Tihanilla sait pallon haltuun, mutta mitä sit niin, että se on vastustaja. Ai. Tiukka aloitus. Seuraavaksi taas tuolla toisen puolella, kun mä en oikein näe. Aina kun tuolta kuvaa. Pitäis meidän vaihtaa paikkoja? Niin mä vedän me vedän. Ei tässä joku pois. Mistä on zoomas? Sano vaikka mulle, niin mä voin sitten zoomaa. Mä hoitan. Ei muuten. Mitä palloja? Äiti toi työkavereita just ollut siellä Rovasilla. Tullut pois sen 32 tosi hyvä. Palloa. Mitä se tonne meni? Maali tuli. Se on sun puolella. Se on sun. Mä luotan, että me lähdetään hyökkäykseen. Tänne. No. Ei tarvitkaan. Kumma oli katsoa. Viimeisiä äkkiä. Joo, nolla lailla saa kaataa. Tänne sun puoli. Kato, se hyvin otti. Kuka se oli? Kesti. Se sekamelska näkyy vaan. Hei, kuvat tuliko ruumista? Ei tullut. Ruumiita! Halutaan verta. Se potkasi. Joo, ne sai. Se joku vaparin tai jotain. Se luultavasti. Ai saatana, just niin. Mikä se tilanne nyt on? Tältä erältä nyt 12-0 ja viimeksi onko se... Joo, jos se menee noista keskimmäisistä. Jos menee noista ulommista, niin sit tulee 1 piste. Onko se mä? Sä oot siinä nyt. Niin mä. Siinä on vuoro. Voi että mä naurattelin. Ai se on ollut, että kuunneltiin mökkissä. Hyvä Mikki! Se on sanalla. I don't know what I'm going to pay there, so I'm just going to pay for throwing up. You got the ball away, it was an okay tackle. Veneen. Meidän veneen pystyssä on veden pohjalla. Ei kato ku... Mikki vissi otti vähän tänne. Joka vuosi. Noniin. Ei saa siitä kiinni. Kaasarissa koko ääni koneissa. Meidän tässä minä ja Jenna ja Kuure ja Elina. Tää pitäis vaan heitellä koko ajan. Kato. Tai siis kyllä pitää varmaan käydä. Saanko sitä potkia? Saa. Mikäs se nyt on, kun se meni sivurajoista? Mikäs se nyt on hautalla, kun se meni sivurajoista? Häh? Mikäs se nyt on, kun se meni päätyrajoista? Se heittää sen sieltä varmaan. Joo. Eikö se oo heitto tuolta? Eikä se pitänyt sieltä heittää? Potku! Kukaan ei tiedä sääntöä, kaikki vaan arvaat, mitä tässä nyt tulee. Että... Kaikki vähän, että mitä täällä nyt tapahtuu? Kato semmoinen... Niin, ei missään. Jos tuomarikkaan tietää. No tuleeko maali? Ei. Tuleeko se maali? Ei se ollut. Ei vaan No niin, pois. kato, eka piste. Jei! No niin, kattokaa juhliin. Tästä se lähtee. Potkaa tuolla vieressä. Ai. Mä heiluu tää laina.
Rupeaa pikkasen jo. Rupeaa pikkasen jo. Tänne. Hyvä. Ei. Liian pitkä. Mitä? Niin se juoksi liian kauan pommustalla. Ja se on meidän. No, kato kun vielä... Sä vielä kaikkia Ei tiedä. Mutta jostakin. Ei, tää on ihan hauska. On tätä ihan hauska katsoa kuitenkin. Että... Se on niin vaikea tuo pallo, kun ei sen liikkeitä oikein voi silleen lukea. Poppi vai miten saa? Tästä tehdä säännöstä varmaan. Kartta. Liian pitkä. Tulee helposti. Loukkaantuu. Yrittääkö tosta sitten pottaa? Varmaan joku yrittää varmaan markkia hakea tuohon lähemmäs. Joku ottaa kopin. Yritäks sua? Hyvä! Menikö? Hyvä Mika! Oliko se 1 vai 2 6 pistettä? Mä vähän missasin täällä. Mä en oo varma, Mä oikein miksi näyttää missä. tätä. Mun mielestä oli 6. Tuomari kattoo tuolla takaa. Janne, hei, viittikö vähän mennä siitä seisomasta? Kun No ei kyllä Otetaan on. tähän kameraan. No tytöt kattoo tossa. Oli se kyllä mun mielestä 6 pistettä. On se 6, kun se tuo keskelle. Jättäis vaan joka näyttäis näin. Eikö siellä aina niitä outsifutiksia aina? Joo, ne on kovia. Lakkipää siellä puku päällä ja aina kun se menee keskelle. Mitäs siinä nyt tuomittiin? Ja saattaa kiinni. Niin saa niinku ympäri. Saa olla näin mennä, mutta ei saa tota Yrittääkö sekin pottaa? luultavasti. Se on vaikea tiedätkö, saada menemään suoraan. On, sitä asetat just oikeaan kohtaan. Kato. No ball, no ball. Hyvin otti. Oi Jantse! Se saa nyt tosta kiinni, niin olisiko sitä saanut? Se ei ottaa Antti, jos saanut sitä markia, sitten se saanut vapaasti potkasta tuolta. Kato nyt, Mikki ottaa varmaan popi. Hyvä Mikki! Siitäkö sai? Joo, nyt kato, kun jos ottaa pallosta potkusta Niin saa vapaa niin tavallaan silti rauhassa. Hautala! Mä en tiedä. Eikö hei, nyt mä oon ihan... Sehän pituu. Tää ei nyt yhtään. Katsotaan tätä Vaikka. Se on nyt pelattu 8. 2,5. Mikä se tilanne meillä nyt tässä on? Mä en ihan varma. Mut mä veikkaan, että me ollaan häviö. En ihan varmaa. Kato Niko potkusi. Hyvä oli Niko. Ihan kova potku. Ja vasta tuleeko se uudestaan nyt? Vissiinkin. Voitko se liian läheltä vai mitä? Mitä? En mä tiedä. Niin liuhasta on paljon. Katsotaan, onko se oi tiputti paljon. Ei ollut vielä. Tommy, way too late, mate. Threw him down way after he got rid of the ball. Pelas tuolla toisella kulmalla, niin mä en tarvitse nostella kyllä.
Antti! Hyvä sähtää annat miehet. Niin. Ai. Enemmän minä on paljon. Rohkeammin. Tänne. Kamera on vähän huono. Mä hukkasin pallon. Mä löysin. No niin. Kyllä noin saa ottaa näköjään. Mutta ihmeen paljon porukkaa kuitenkin katsomaan. Katsomme täällä. Tulee yksi piste. Joo. Katso. Onko se Mikko se? Oli Mikko. Mukkonen. Suoraan sun vuoro. Onko se mä? Etit pallon. Otaks mä? Joo. Mä hukkasin sen ennen. Mä löysin sen. Nyt on enempi. Mä kaitsuu. Kuinka mun saa juosta? Se on joku 20 metriä vai mikä se on? Mihin se näet? Sitä pommi. Mä en nähnyt mihin asti se meni. Yksi piste. Oliko se vielä? Se meni tässä pienen välissä. Vihellä sä eka mahdollista aikana. Häh? Sä vihellät mahdollista aikana. Se on ollut missä. Kuuliko? Mitä? Sä vihellät mä. On varmaan raskasta juosta. Missä se pallo nyt on? Tuolla. Ei. Ei, niin tuossa on vähän vaikea katsoa, niin miettii vaan. Kenttä merran. Tuomarit tulee hakea pallon. Joo. Nyt ne pitää heittää sitä tuolta sivusta, että sitä ei saa vastustaja heittää. Tuolla on joku tuomari juosta enemmän. Ei vitsi sitä niin. Tänne ei valmiina. Ei mä luotan pojat. Mä en luottais. Anne. Eikö luottaa? Anna mulle se kello. Kato koska se on. 50 tsekkaa. Noniin. Miten paljon siinä? Tässä on 40 tsekkaa vielä. Mikä se pallo on? 30 sekuntia. Kello on pallo, mä en näe. Ei näkään, se pitää itse järjestää, vaikka pitää enää mitään. Kello on aika. 30. Sano 30 seconds. Ha! 30 seconds! Eikö? 15 sekkaa. Missä? No ei tästä varmaan tapahdu. Kun eräpeli Pitääkö se huutaa nyt? No. Pitääkö se antaa? Mä sä kerkenyt potkas. Pitää huutaa. Vielä. Vielä. Aika!